Joo, kyllä noin muuten sittenkin on paskana, mutta mä en ymmärrä tätä kytkentää. Kun ne lamput on nyt otettu tosta irti, tosta, tosta ja tosta. Niin mä tässä nyt mietin, että ensinnäkään mä en tiedä vittu yhtään, että mulla ei ole mitään käsitystä, että minkälaisella jännitteellä nää kuulus niinku pelata. Kun mitataan, esimerkiksi saatana, kun nämä on rinnakkain, sen verran on tutkinut, että toi alempi on maa. Eli toi, niin kuin tossa jo nähdään, että se on maissa. Tai voidaan olettaa, mutta mä sen mittasin, että se on niin kuin tuolla, se on maissa, niin kuin näette. Niin nämä ylemmät on ihan kyllä nätisti, niin samaa puuta. Mutta tässä välissä on vaan 7 ohmia eroa. 7 ohmia. Niin, ja sen takia mä oletin, että nämä lamput on ehjiä. Mutta nyt kun mä otin nämä saatanan lamput irti ja mä mittasin nämä, niin yksikään ei johda yhtään mihinkään suuntaan. Niin ei tarvi ihmetellä, miksei siellä vittu pala taustavalo saatana täällä. Mutta ongelma on nyt se, että mä en tiedä tosiaan näitten tilannetta, mitä ne on. Ja mä huomasin, että tää on vuoden 90. Tää on 90, mitä tää on? Yli 20 vuotta vanha laitos. Vittuja toimii, saatana. Siis tää kuuntelee, mutta noit valot vaan ei pala. Niin tilanne on nyt se, että pitäisi keksiä jotain tuikkua nyt sinne, että kun vaikea on skanneroida mitään, jos ei. Ja sitten tää on jännä, täällä on muistipatteri. En tiedä, onkohan siellä elämää. Pitäisi joskus mitata se, saatana, kun kerki. Mä haluaisin tämän kuntoon, musta olisi niin kiva kuin. Mulla oli jossain saatanallinen pussi ledejä. Pistettäisikö me nyt, kuulkaa ihmiset, vihreät ledit kunniaan? Mulla ei ole mitään käsitys. Vittu, että sattukin muuten käteen. Siellä tuli yksi piikki tullut läpi. Sain yhdestä roskiksesta vihreitä ledejä ihan vitusti. Mä en tiedä vittu, että mistä mä nyt kaivaisin. Kyllä se vihreä ledikin palaa, mutta ei tuollaisia lamppuja, pieniä lamppuja. Mistähän vitusta niitä muuten kaivaisin? Toisaalta tällainen vihreä ledi, niin tää, ei vittu, nää ei ole, nää onkin muuten jotain tosi outoja ledejä. Nää nyt ei ollutkaan niitä ledejä, mitä mä menen. Kattokaa, tää onkin tällaisia ledejä. En mä näitä kyllä laita. Nää pidetään taas. Mä katsoin vähän erehyksistä. Nää olisi ollut niitä isompia pieniä vihreitä. Nää on vieläkin pienempiä. Pienempiä ledejä. Lähinnä niinku merkkivalokäyttöä. Minkä mä nyt laitan tänne, saatana, että mä saan tänne valoa? Toi olisi ihan kiva kyllä saada rokkaamaan tääkin laite. Google ei osaa kertoa vittu mitään mulle. Sanva SR001. Otetaan toinen välilehti tohon vielä auki. Ja katsotaan ihan Googlen kautta. Google pitäisi olla ystävämme, mutta kirjoitetaan tänne ihmeellisiä hakusanoja, joku laitsia. Sun muuta, mutta ei vittu, ei vahingossakaan nyt satu silmää, että mikä on taustavalo englanniksi? Onko se joku backlights? Saatana. Saatana, kun tietäisi edes sen, että minkä jännitteinen lamppu tuossa on. Tuossa on joku saatanan SR001, oliks tää, mikä tää oli? On se. 92 vuonna joku PDF jostain löytyi. Yllättäen Amatööriradio Today. Mutta joo, tossa on jo sellaista tekemisemme. Voi vittu. Täällä on joku radioamatööri, saatana, PDF, niin täällä on helvetinmoinen nippu, tai helvetinmoinen linukka ja saatana liikenneradio. Sitten on aurinkopaneeli ja autonakku ja sitä rataa. Olis nyt vittu tästä vehkeestä jotain tietoa, mutta ei tästä nyt oo.
Nimittäin tämä laitos, mikä mulla tässä nenäessä on, niin tämän vastaanottoskaala, tämä on sen naamataulu, on sitten ihan oikeasti kohtalaisen hyvä. Radio et service manuaali. Voi vittu, kun löytyisi nyt kytkentäkaaviota. Ei vittu löydy. Miksei löydy? Vittu, kun olisi edes se 12 voltin jännitteellä tää toimii, mutta tää on 25 megasta menee kikaan. Vai vieläkin jostain alempaa. Aika rankka laite siis toisin sanoen. Vuoden 90 satoa, että mitähän ne tämänpäiväiset oikein on. Noi lamput mun tekis mieli kyllä nyt jostain kehitellä tähän. Mistähän helvetistä ne löytäisi? Tässä on kaukosäädinkin, kuulkaas ihmiset, vittu tähän laitteeseen. Se on niinku oikein hauskinta. Tätä pystyy kaukosäätimellä ohjaamaan. Manuaalien mukaan. Mä en niinku vittu näe missään tässä vastaanotin rööriä, mutta ei me kyllä löydetä täältä mistään. 200 muistipankkia, remote control, FM Wide, FM Narrow. Sitten on Antti-Matti. Joo, 25-999,95 megahertsiä. Täällä pystyisi kuuntelemaan aika paljonkin asioita. Tää on ollut loistava poliisiradio joskus aikoinaan. Sellaisena tää luultavasti on ollut. Mä sain tän yhdeltä tyypiltä, mikä tekee ammatikseen tollasia yhteisantennihommeleita. Niin silloin kans kaikkea kivaa, nyt kun täältä ei enää kuulu mitään. Kuuluu täältä VR. Mä voin ruveta kuuntelemaan. Ja sitten juu, ilmailuradiohan kuuluu. Kun on Antti-Matti tässä vehkeessä, niin pystyy varoon noita DC-kymppejä. Jos joku on tippumassa tähän Uudenkylän kohdalle, niin mä voin kuunnella sen tästä 2-3 minuuttia ennen. Mä voin mennä turvaan tonne pommisuojaan. Mut joo, mä oikeesti tahtoisin nyt tietää, pitäisikö mun jättää tää saatanan laitos nyt vähän venttaamaan tuohon parempia aikoja. Pitäisikö mun ottaa vielä kuvahaula, jos sattuisi löytymään. Täältä kyllä löytyi joku kytkentä. Mikä vitun kytkentä tää on? Tää on jonnekin ikoni. Ei meitä nyt aikomit kiinnosta. Vittu, mä haluisin muuten jostain, ihan oikeesti, jos teillä jollain on saat, ihan nostalgiasyystä, en mä halua sitä käyttöön, mutta mä haluisin hyllyä. Handic 006. Ihan sama mille bandille on modattu, ei kiinnosta sekään, mutta se sellainen kidekone, sellainen oranssi muistaakseni se oli, missä oli, olikohan se 8 vai 10 kanavan tota, semmoisen, se olisi hieno laite semmonen, kun löytyisi jostain. Ihan, mun pitää joku kunnon Petäjäveden radio- ja televisiomuseo, huolto-ohjeluettelo. Vittu, saaks tuolta kopio, maksaakohan se jotain? Hei, nyt tehdään kuulkaas ihmiset silleen, että mä laitan taas YouTubeen tän videon, jos te voitte osata auttaa mua, niin laitetaan kolvit kiinni ja me ei nyt tälle jutulle kauheasti voida tehdä mitään muuta. Laitetaan tää jonnekin, pitäis melkein karkkilaatikoita jostain löytää. Tää on mun mielestä sellainen märkki, että tää... Varsinkin jos nyt oikeesti osoittautuu, että tuossa on pelkästään noin saatana taustavalot pimeänä, niin jopa on pikkunen vika. Ainoa vaan, kun vika on pieni, niin ongelmaksi tulee nyt sit saatana. Mä kyllä ruuvaan noin ruuvit takas kiinni, ei me noita. Nyt meillä ei tänään ole lähetyksiäkään, niin me voidaan pitää tota... Missähän nää oli nää? Oliks tossa? Ruuvin paikka. Tää naamataulu. Mun mielestä pitäisi olla aina niinku vastaanottimia, että pystyis... No näitä tällaiset, kaikkea pitäisi olla. Tinaimu sukkakin olisi muuten ihan vitun kiva asia. Sellainen tinaimu sukka perkele, missä tota... Sattuuks meillä ole tällaisessa? Ei kyllä satu olemaan.
Hyi vittu, mulla on joku Siemensin puhelin täällä. Onks tää ihan ehjäkin vielä? Kaiken lisäksi. On täällä akut kaikki. Tällainen CF75. Nätti puhelin, saatana. Vanha kuin perkele, mutta mun mielestä tää on ihan nätti puhelin. Pystyykö tällaisella tekemään mitään? Mut kun ei oo sitä laturia, saatana, tällässä. Sen takia tääkin jossain kohtaa lähtee. Mä oon vaan... Mulla on vaan nokialaisia, kuulkaa ihmiset. Mulla kyrsii sellainen homma, että kun on aina miljoonaa erilaista laturia ja kaikkea pitää olla miljoonaa erilaista ja kaikki tekee erilaista, niin ei mua kiinnosta vittu lähteä. Roskiksesta löytyy kuitenkin, tai on löytynyt niitä nokialaisia niin paljon, niin mä olen itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, että mennään niillä, mitä Roskikses on. Vaikka nämä uudet nokialaiset mun mielestä on ihan täyttä paskaa. Ne ei ole rahan arvoisia laitteita. Mä en edes ymmärrä, miten jotkut ostaa tollaista paskaa. Mutta maailma on tällainen nykyään. Arvatkaas, tippuiko se yksi lamppu tuonne lattialle? Tippu se tähän jonnekin. Ja arvatkaas vaan vittu, tuleeko se ikinä löytymään täältä mistään? Se tuntui mun jalassa, se osui mun jalkaa. Joku se tästä nyt loikkas. On toikin periaatteessa, toi on lasi ja toi lamppu, saatana. On se tossa, löysin perkele. Ihan vittu sen takia, en mä yleensä tällaisia pieniä nappeleita jaksais paljon kaiveskella, mutta tällaisia lamppuja, saatana, minkä mä näytän teille niinku malliksi? Että te tajuutte tämän, niin kuin tämän koko luokan tässä. Te, ketkä nyt oikeasti sitten tiedättekin näistä asioista, niin tämä on F-liitin. Niin tässä on tämä lamppu. Lamppu on tällä, mä pidän näistä vitun johdoista kiinni. Ja noin lamput menee tuonne reikiin. No, paskana. Onneksi on helppoon paikkaan laitettu vaihtaa. Sen kun laitetaan tonne vaan noihin mustiin reikiin, niinku tohon ja tohon ja tohon lamput, niin juu, ja liittimillä kaikki. Kaikki vittu liittimillä ja ruuvit irti ja tälleen. Mä jätän tän nyt venttaamaan tähän. Musta olisi hirveän kiva tietää, että onks oikeesti ihmiset, niin... Tää on Sinva. Sinva-merkkinen laite. Sinva-merkkinen laite. Minkälainen antenniliite? Vittu, tänne on joku viittynyt väkertää. Miten tää on tänne laitettu? Ei, kyllä tää ihan vakiona täällä on. Mitä helvettiä? Täällä on niinku kakkosanteni ja ykkösanteni. Onko ne niinku jotenkin rinnakkain? PNC:llä toinen ja toinen on jumalauta tällaiselle N-liittimelle. Tää on Sinva. Model on semmonen kuin SR001/A. Mut mä en oo nyt löytänyt tietoa siihen, että minkä arvoiset noi taustavalot kuuluu olla. Täytyy rauhas katella. Tällainen mulla tässä nyt olisi. Tossakin olisi joku manuaali. Tossa olisi joku RigPix database. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Miksei löydy mitään. Samanlainen tuttu laite. Kuva näkyy kyllä, mutta... Tässä on ensimmäinen välitaajuus. Vittu, onpas ihmeellinen, saatana. 455.10.7. Tämä on tietysti eri pandeille vähän erilaista, mutta... 200 kanavaa. Me korjataan toi laite, kuulkaa, vielä. Voi olla tämän päivän aikana, mutta nyt mä lähden uppimaan näitä videoita. Jos teillä on jotain...
perkeleen ehdotuksia mulle, että miten, minkälaista lamppua mä tonne laitan, niin kertokaa ihmeessä, kun ei noista ledeistä. Mä olisin laittanut noi ledit, ne on kyllä tosi himmeet, mutta se tos kohtaa kyllä olisi riittänyt. Tuskin siellä 12 voltin lamppujakaan on. Ja sitten mä mietin, että mistä ne vois varastaa. Joku varmasti on, mulla on aivan 100% varmuudella. Mä väitän ihan pokkana naamalla, että mulla on saatana varmasti tollanen lamppu jossain. Toisaalta mulla on niitä ledejäkin jossain. Mä, kun siinä on nyt sitten taas näissä ledeissä on se virtajuttu, että jos siellä ei ole sitä etuvastusta, niin se menee paskaksi. Ja sitten toinen juttu, että kun mä en tiedä ton laitteen, niin mä en tiedä tän laitteen saatana speksejä, että minkälaista jännitettä sinne lampulle tulee. Voihan ne olla 2 voltin lampujakin, hehkulampuja. Vitustaks sitä tietää? On noita ihmeellisiä viritelmiä nähty. 5 volttia, 6 volttia. Kaikkea saatanaa siltä väliltä. Että otamme kiinnostuneena vinkkejä vastaan. Annamme tuon projektin olla nyt hieman aikaa mappiössä ja otetaan jotain sellaista tuossa työn alle. Mulla on muuten pesukone tuolla pyörimässä. Ei ole mitään hätää, mä tuosta tarkkailukamerasta niitä näen. Sellaista. Vinkkejä kuuntelemme. Kiitos. Joo, hommat jatkuu. Mutta tässä on nyt sitten sellainenkin juttu, että mä yritin nyt sitten tällaisilla. Niin ledi ei vain mene reikään. Eli tää on nyt vähän ongelmallinen juttu. Mistähän vitusta mä kaivaisin niitä lamppuja? Mä taidan kuulkaa tehdä ihmiset sellaisen ratkaisun tässä. Tää on hyvin epätoivoinen ratkaisu ennen kuin tähän löytyy. Mistä vitusta teen tällaisia lamppuja, saatana? Kun mä en periaatteessa haluais lamppuja, mutta nää ei mahu tonne reikään. Eli mun pitää etsiä nyt sitten niitä pienempiä ledejä jostain. Voi kun tää on vaikee, vaan laitanko mä kynttilän palamaan tonne sisälle, jos mä sen kynttilällä saisin pelaamaan. Täällä on ihmiset ryypätty. Vittu, tää pitäis tää väylä kyllä saada puhtaaksi, saatana, silleen, että tää toimii. Miksi täällä pitää pyöriä kaiken näköistä vittu ihmeellistä tavaraa? Näin nyt valitettavasti, kuulkaas. Mistä mä sen ledilaatikon äsken tempasin? Mulla oli täällä jossain ledejä. Ledit. Jäikö se mulla tähän jotenkin näkösalle? Johku, ei. Nyt se hävisi sit johku. Miten tääkin voi olla mahdollista? Se on tuolla. Ei oo pikkuledejä yhtään, saatana. 2 vihreitä, 1 vihreä, toinen, noin menee sinne reikään, mutta ei oo. No voi vittu, oliko justiinsa 3 vihreitä ledi? Tehdään siitä vihreä. Nyt pitäisi löytää sitten etuvastukset vielä näille kavereille, niin sitten olisi homma olisi ok. Ei nää hirveän kirkasta valohan näin tuosta näytöstä tee, mutta ei mulla nyt muutakaan tänne ole laittaa. Kyllä, nyt niistä tulee, kuulkaas ihmiset, niin tästä näytöstä tulee vihreä. Ikävä kyllä, joutuu tekemään nyt tällaisen ratkaisun. Mutta, onko se niin tarkkaa sit, saatana, kuitenkaan? Tehdään siitä vihreitä. Tää on hienoa tekniikkaa, saatana. Alkaa vaan, kuulkaas ihmiset, toi sormipolitiikka oleen niin vitun. Jollain jäi lähetys päälle tuolla perkeleen amatööripandilla. Eikö ne ihmiset osaa siellä pitää huolta siitä tangentista? Noi. Sinne vittu ledit, saatana. Minkälaista vastusta tähän pitäisi ruveta laittamaan? Mä oon sitä mieltä, että tähän pitäisi varmaan kehitellä Nyt ne on siellä.
Mut kaveriksihän me tarvitaan vastukset tänne. Tästähän ei niinku tuu hevon vittua. Vihreät ledit, pikkuledit, ne on just oikein kokoisia tonne reikään. Kyllä ne vähäsen siellä varmasti valasee, mutta siikataan nyt mitä siitä tulee. Joo, varmasti joillekin tuttu laite. Mutta! Mikähän oli U2-filtteri? Toi, kyllä... Täältä on ainakin nussittu saatana, tästä vehkeestä on kelvannut perkele välitaajuussuodatin, modulaatio, muuntaja, yllätys, yllätys, pääteaste, onko driverikin hävinnyt? On. Onko driverin vielä kotona? Se on tossa vielä. Totakin osaa voidaan, jos on mulla ollut tällaisia ellakoneet, mistä on ollut toi paskana. Äänipiiri on viety. Sitten tästä on naamataulusta nussittu saatana näyttö. Kanavan rumpu on kelvannut parempiin käyttöihin. Tästä mä nyt meinasin yrittää ottaa, jos mä löytäisin jotenkin sopivampia komponentteja. Hei ihmiset, saatana. Koittakaa aina säätää sille, että tuntuu hyvältä. Mä tahtoisin tonne vittu tosta pois. Otetaan se siitä pois. Tää oli kuulkaas hyvä puhelin joskus aikoinaan. Tykkäsin tästä vehkeestä. Tää oli oikee mukava käyttää pikkunen ja yllättävän hyvä ellaa puhelimeksi. Mikä vittu tän arvo on, saatana? Tää on joku 100 ohmia, mitä tää nyt sit tois. Siis punainen 200, eikä ku harmaa. Vittu, eihän mä muista värikoodejakaan enää. Mitä tää on? Hähiu! Ai! Hähiu! Meni vittu. Hähiu! Ei sais heilua yhtään. Tää hakee tän vastusarvon tästä. Tää on vittu 800 ohmia. Se nyt ei käy vielä sekään, saatana. Mitä löytää? Juu! Toi pölykö sen teki? Tuolla olisi kilosia. Vittu kun löytyis sellasiakin. Se palaa kyllä niin vitu himmeesti se. Se lamppu, saatana. Tai toi... Niin. Se palaa kyllä niin himmeesti siinä, että... Ehkä mä en sitä... Ei me sit saatu tostakaan osaa. Mistähän kaivaisin nyt, saatana, oikeanlaista vastusta? Voiks oikeesti olla näin vaikeeta vastuksen löytäminen? Siis tämähän ihan tosissaan, saatana, kummallista. Vastusta ei löydy. Oikeanlainen vastus. Tossaks toi, saatana? Mikä mä nostin muuten sen? Nyt sitten ei sitten löydy sitä toista kappaletta tähän. Kun mä sen joskus jostain löysin äsken ja mä en löytänyt tota. Mut se päälikansi, minkä mä liimasin, on jossain. Kai se joskus vastaan tulee. Vastuksia olisin nyt kovasti vailla. Mulla oli jossain semmonen haista vittu sälälaatikko, missä oli tosissaan ihan kaiken näköistä saatana tavaraa. Mä muistan ajan, mulla ei ollut näitä palasointimuuntajia ollenkaan. Nyt näitä vittu killuu täällä, tuolla, siellä, vähän joka puolella. Nyt sitten tarvittais ihan niinku... Ei tarvis olla kuin sinne päin. Joku punainen ruskeahan olisi kans ihan toimiva ratkaisu.
tuntuu, ettei, ettei sellaistakaan nyt sit ole. Mitäs vittuu meillä täällä laatikossa? Ei oo. Olisiko niin hyvä tuuri, että tästä voisi löytyä? Tässä on ainakin tehty. Vittu kun näitäkään ei vittis kaikkia pilkkoa palasi, mutta kai nää nyt tässä kohtaa jo oikeesti voi tempasta palasiksi. Katsotaas minkä arvoinen toi. Kilo-ohmia. Morjesta pöytään, saatana. Se voi olla, että sillä ledillä voi olla aika himmeet oltavat sellaisella vastuksella. Etuvastuksella. Tässä lukee Madonna. Mahtaako Madonna soida miten hyvin? Näettekö te? Tai joku itse tän nauhoittanut. Tätä voisi joskus vois korjata ton kasetin, mutta nyt mä tahtoisin niitä vastuksia. Ois kyllä tosi... Se on muuten tossa se saatanan juttu, nyt se löytyy. Tää on muuten ihan... Mä luulen, että nyt tää toimisi. Vähän rumahan tää on, mutta kun tää laitetaan tälleen... siististi, niin kyllä me voidaan tätä käyttää. Keräsin roskiksesta tänkin. Aion... alkaa käyttämään. Se on tosta kulmasta vähän rikki. Siihen voi periaatteessa sulattaa jotain muovia, jos haluaa. Sulattaa muovia, jos haluaa. Mulla ei ole vieläkään näitä tarpeeksi. Mun pitäisi oikeasti olla näitä ihan helvetisti täällä pitkin poikin. Mut se vastus, ihmiset, kuulkaa nyt. Mulla oli jossain ihan kunnollisia vastuslaatikoita. Mä en muista, missä ne nyt menee. Punainen. Vittu, onhan noita nyt perkele pakko noita vastuksia jossain olla. Mä laitoin tän puhaltimen tähän puhaltamaan, kun... Tuntuu, että... Tällä puolella on sitten niin kylmä, kun täällähän ei ole lämmitystä. Niin puhalletaan nyt tänne. Mä nyt tunnen, kun mä kävelen tässä, niin... Tässä on heti paljon lämpimämpää. Perkele, kun mä muistasin nyt, mihin mä niitä vastuksia laitoin. Mulla oli täällä jossain. Löytyisiköhän tuolla Turun televisiotehtaan... Vittu, kamoista mitään hyvää. Punainen, ruskee. Vittu, tästä luulisi tästä kantakortilta löytyvä. Tai tässä on useampi niin. Mutta ei tässäkään kyllä näy sellaista. Vittu, ja täällä jäätyy. Missä vittu, kun mulla oli jossain ihan vastuksia tuolta... Voisi löytyä. Voi vittu. No. Missähän mun vastuslaatikot vois olla? Ei näy. On se vaan, kuulkaa ihmiset, semmonen homma, että liian vähän on komponentteja. Mulla oli jossain myöskin niin ikään Turun televisiotehtaan joku semmonen rulla. Mitäs meillä tässä on? Tässä on jotain haista vittu komponentteja. Katsotaas mitä tästä saadaan irti. Vittu kylmä. Kylmä on kuulkaa ihmiset. Katsotaan löytyyks meiltä tästä jotain. Musta olisi nyt niin kiva päästä tuota kutkuttelee tuota skanneria. Jos siinä ei oikeesti olekaan mitään muuta vikaa kuin tää taustavalohommeli, niin... Pitäis sillä perkele mennä. Katotaas. Tuolla olisi ruskee musta ruskee. Sillä voi tulla vähän liian kirkkaat elämät. Ruskee musta ruskee. Vittu, mä laitan sinne nyt ton ruskeen musta ruskeen, saatana. Mä laitan tuohon keskimmäiselle ledille, jos sieltä näkyisi edes jotain. Vittu, se on kyllä liian...
pieni vastus. Voiko löytyisi vielä jostain ruskeammasta? Voisi nyt laittaa kaikki. Äkki äänestä vaihtaa aina uudestaan. Ei löydy kyllä. Vittu kun pääsisi jonnekin teollisuuteen. Se on kyllä vähän semmoinen homma, että näitä tarvitsee ei vitu harvoin näitä tällaisia juttuja. Mikäs toi muuten on? Voihan mä tehdä sellaisenkin ruskeamusta sin... Tää on joku ihan sairas ilmeisesti. Joo, mekaohmeille mentiin. Kestäisköhän toi vastus kärryimättä, jos syöttäis kaikille kolmelle ledille noitten kautta? Voisin tehdä sellaisenkin viritelmän, saatana. Katsotaas nyt, miten tää menee tähän. Se täytyisi saada silleen siihen kiinni, että... Tohonhan se nyt sit saa. Tohon pitäis laittaa jotain kivaa. Että heitetäs vähän siihen tinaa. Moi, vittu, ja tina pisaroita ei saa jäädä tänne. Vittu, kyllähän se vaan niinku jäi. Noi. Ja sit me laitetaan tota... Tarvii vähän nyt valoa tähän enemmän. Sitten me halutaan tähän tota... Toi tohon nyt ihan kunnolla kiinni. Nyt siellä on vaan 100 ohminen. Mä en tiedä, jos sieltä pärähtää 12 volttia, niin... Siinä on nyt sit sellainen juttu, että... Sehän saattaa palaa vittu sieltä. Noi on maissa. Sitten meidän tarvitsisi pitää vielä yksi sellainen hyvin ohkainen johde. Otetaan tästä tällainen. Eihän sit tiedä, vaikka tästä tulisi kuinka hyvä. Toi vastushan tuolla vähän käy kovana, mutta katsotaan joskus, jos onnistuttais saamaan se vähän paremmin. Kiitos muuten näistä työkalusta. Sori, tuli vähän vittumainen kuva teille tähän. Lähetetään tota... Toi ei saa osua missään nimessä tonne. Toi ei saa osua missään nimessä tonne. Vittu kun ei... Meinaa millään osua. Sit laitetaan... Saatana... Tänne johto. Kytkentäkaavio olisi kyllä vittu oikeasti hyvä tähän laitteeseen. Kyllä mä joskus ehkä, tai jos tähän nyt valot syttyy, niin käytännössähän se tarkoittaa sitä, että ikinä ei tätä tule laitettua sen kummemmin. Vittu kun ei meinaa millään saada tätä nyt tänne kunnolla kiinni. En tiedä sitten, miten pitkään tää on ollut. Miten pitkään tää on ollut sit silleen, että tässä on tilanne. Semmonen, että noi valot ei oo tossa palannut. Jos ne sais edes palamaan vähän, sekin olisi paljon. Se olisi tosi paljon. Näistä pitäisi kyllä pikkasen saada vielä lisää. Vittu kun täällä menee niin helposti se poikki. Koko paska. Muutenhan tää näyttää tosi hyvältä. Ja tällainen
vanhan liiton ledi, minkä mä tänne nyt laitoin, ne kolme vihreätä lediä, niin nää ei ole mitään hirveän tehokkaita. Ja nyt varsinkin, kun siellä on kolme lediä rinnakkain, ja niille syötetään 100 ohmisen vastuksen läpi virta, niin voi, jos sinne tulee raaka 12, niin se todennäköisesti nämä ledit tulee olemaan aika helvetin lyhytikäisiä. Mutta jos ne nyt sattuisi pelaamaan, niin se olisi kyllä oikein hieno homma. Vittu, mennä poppaa, saatana! Nyt mä vielä katson, että ne on oikein. Ne on oikein. Mä laitan pienen tipan tippaliimaa tohon IC-piirin päälle, kun toi mun johto kulkee siitä. Et se pysyy sitten siinä, saatana. Ettei se lähde tärinästä menee. Se olisi nyt siinä. Otanpa kameran käteen, ettei se lähde luistelemaan. Eli mä tein nyt tällaisen viritelmän tänne. Niin kuin näette, niin toi on kyllä... ei osu. Vaikka se siinä kyllä hyvin lähellä on. Sama juttu tuolla. Maat on ledeissä. Ja juu, ja katoin, että on oikeinpäin. Ja täällä on ihan sama juttu, että... mennään tälle. Nyt sitten toivotaan, että siellä jonkunnäköistä valoa palaisi. Nyt on tullut aika testata, kuulkaa, sitä laitetta. Kytken tähän jännitteet. Plussa tuonne. Noin. Ja miinus tuonne. Nyt katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Savuaako? Näytössä ei kyllä näy edelleenkään mitään. Aha, näin meillä. Mä haluun tietää, että onko se toi vitun vastus, mikä täällä käihää vai mikä. Mistä se tulee, se savu? Onpa kumma laite. Oikeinpäin nää täällä kyllä on. Joku siellä nyt savus. Mikä? Miksi? Mä kyllä oletan, että noin noi taustavalot, mitkä siellä sauhus. Ikävä kyllä. Kyllä ne siellä palaa, mutta ei täällä kyllä mitään näytössä näy. Onko täällä sitten jotain muutakin vielä? Niin kuin näette, niin ne vihreät kyllä siinä palaa. Mutta ei ne... ne ei kyllä näy näytössä, ei näy mitään. Ja täältä kuuluu vaan tällaista kauheata hurinaa. Kyllä siellä niinku vähän jotain näkyy, mutta... jotain outoa tässä vehkeessä. Kaikki palaa täällä. Mikähän toi savun leijahdus äsken oli, saatana? Ja mistä se tuli? Kyllä tää nyt on sellainen laite, että kytkistähän nyt tarttis sit saada. Kyllä se siellä himmeesti palaa, mutta... en tiedä vittu mikä... ihan sanotaan, että kyllä tostakin jo näkee. Mut jotain hämärää tässä nyt, saatana, on. Voi voi. Mitäks toi maadotusmasta olla kiittuvalla, saatana? Tuollahan on maadotus. Mut ei täällä kyllä mitään tapahdu. Voi vittu, mä olisin halunnut tästä kyllä skannerin itselleni. Ei tästä nyt oikein tuu mitään. Mun mielestä tää kohis jo perkele kertaalleen, saatana, mutta... tuo volyyminappukaan ei niinku vaikuttaisi mitään. Se voisi olla vaikka tämä.
luultavasti se on toi. Ei kun hetkinen, täältä hävisi kaikki jännitteet. Onko täällä sitten jännitteen syöttö tänne? En tiedä vittu, kyllä on perseestä oleva laitos, mutta kyllä ne levit nyt siellä palaa, mutta ei sieltä tarpeeksi, sieltä ei kyllä valoa nyt puttolle näytölle. Toi viritys ei toimi, koska ja tuolla on jotain valoja, mutta noikin on niin heikkoja. Ei, valoa kun on vähän päällä, niin ei näe, mutta nyt näkyy kyllä vähän sen. Niin kuin näette, niin ihan vähän näkyy hehkuusia, mutta kun kaikki on 888, niin täällä ei kyllä prossa lähde käyntiin jostain syystä. Olis tää ollut kyllä kiva laite saada pelaamaan. En tiedä vittu mikä tätäkin ahistaa. Mut nyt ne palaa ne valot. No siitä ei nyt paljon iloa vittu ole. En tiedä mikä tätä ahistaa saatana. Joku sitä nyt vituttaa.